Nostaa näin ja vetästä ja... Ei! Ei! Voi hyvänen aika nyt sun kanssa. Voi hyvänen aika. Mitenkö tämäkin nyt tänne asti tulla kertomaan? Voi hyvänen aika. Tästäkö mä pidän kiinni? Noin se laskeutuu siihen. Hän on nyt siinä. Siinä se on se. No niin, sieltä se taas tuli. Pumppa ylä. Tai vielä. Tämä kun sais nyt johonkin. Eikö tässä olisi sopivan ahdas paikka tehdä? Häh? Eikö tässä olisi sopivan ahdas paikka Siis tehdä? vois tuossa moottorin tehdä, mutta... Pitää se ehkä niinku viedä tuo. Frank boy. Niin. Se ei vieläkään, se ei. Vaan Jussi tuu siitä ennen kuin tuon ottaa. Tuosta kyllä tippuu joku prikka johonkin. Tuossa on se. Kyllä mä melkein haluaisin nähdä, että mitä tää on kohta. Me nähdään mitä se on. Niin kyllä. Meinaatko, että sinne on joku laittanut? Mä oon vahva epäilys, että siellä saattaa olla jotakin nää. Ei kun. Nää kasit tästä venttiilikopasta ensin. Kato Jussi kun. Niin. Ihan ensteksään meidän pitää keskittyä tänne venttiilien maailmaan. Pitäisikö nää venttiilikopat laittaa, kun niissä voisi olla paremmat tiivistä. Missä toisissa? Oi kauhis. Jäi tiivistekin hyvin. Aivan niinku täällä oli säätty johonkin hiekalle, kun... Kyllä, se on vähän useasti. Oon mä sielläkin käynyt. Useamman käyty hiekalla. Kato tässä näköä, kun mulla ruuti on. Tuu sä tänne. Mitä? Ai nyt se on paikasta kiinni. Noniin. Hei. Älä riko mun työkalu. No niin. Niin vähän. Vähän nämä. Niin no. Että sä edes pärjää mulle. Mä ajattelin, että mä avaan tänne. Mä otan sua sitten tukasta kiinni, jos meinaat mennä nenällesi. Niin se on. Mä otan tätä laturista. Paskas. No niin. Oliko se? Selvä. Onko lasikuitupakkeli? Miten tänne nyt olisi lasikuitupakkelia hyvä? Minä tiedän. Ei, kyllä me selvittiin. Tää on pehmometallia, eli sikaliima. Tiedättekö? Aivan selvä tapaus. Aivan selvä tapaus. Kännissä. Kännissä. Tadam. Arvotaan seuraava sijoituspiste. Niin siis se on tämä korkea koko paska. Häh? Se on tämä oikein. Niin se harja. Eikö niihin ole mitään momenttia? Ei, nämä vastaa niinku rautaa vasten. No, Matto vetti hommia vissiin vaan. Varovasti jostakin. Kyllä se sitten varmaan irtoaa, kun... Ei tästä tiedä muuta kuin rautaa vasten vetää. No lähteekö siitä aukeamaan, jos sitten vaan saa sen aloituksen? Tapahtuukohan siinä venäjä?
Ei Se ei kerkiä venyä. Ai se on niin. Joo. No niin. Jätsäpis. Siilit päälle ja öljyä pois. Nuon se tulis. Mutta kun mä pelkään sitä, että se tippuu niinku... On nyt sulla. Niin, sitä minäkin pelkään. Ei se kyllä jalalasta pidä vaan. Joo, lasattiin. Top tykkänään. Liikkeet seis. Tuo on tuolla. Vähän ehkä mä sanoisin, että tätä pitää tuossa. Tähän mennessä on hyvin. Hiljaa. Nyt lipeä ote. Mä otan pötin. Sanotaan nyt, että 99% meni reikä. Kyllä. Nyt pitäis mennä. Napsu eteenpäin. Enik! Meni liikaa. Toks. Kuinka se jalka on sieltä niinku kun se lähelläkään? Vielä 5 senttiä syvemmäs. Niin, pitäis mennä, mutta sitten varmaan laatikko pitää nousta, niin siitä se pitäis ottaa eteenpäin vielä. Ei kun siis niinku eteenpäin. Verran. Joo. Nyt se mahtuu se. Vähän voin katsoa mennä nostamaan laatikosta, niin se näkyy se. Näkis niillä korvilla siellä. Tää saa päästä syvemmälle. No mä nostan tätä nyt. No, mä lasken täältä vähän. En mä tiedä. Pakko laskea, kun on niin kaukana. Eli sitten aivan ensimmäisenä omistaa hermo.